Tervetuloa seuraamaan Pike Masters finaalipäivää Lohjajärvelle. Tänään selviää, kuka vie kilpailun voiton. Tällä hetkellä finaalipäivää johtaa Gator ja kilpailun suurin kala, 1,5 metri hauki, on Abun tiimillä. Mukana Pike Mastersissa on 5 kovaa joukkuetta ja paikallinen mysteerijoukkue, joka täällä Lohjajärvellä on Rapala. Rapalahan oli mukana myös Predator Mastersissa, missä kalastetaan ahventa, kuhaa ja haukea. Nyt pistetään kisa käyntiin, mutta hypätään eka Rapalan veneeseen ja katsotaan, mitkä heidän suunnitelmat on iltapäivään. Kyllä tämä hauen kalastuskin osaa välillä olla hermoja raastavaa touhua. Sitten seuraavana päivänä niin joka ainut kala on. Kyllä mä olisin vaihtanut jo tässä, jos emme oltais... Sä olisit lähtenyt kotiin niin. Eikö? Niin mä olisin jo kalastanut ahventa tai kuhaa tai jotain, jos mä nyt järvellä olisin ollut. Et meillä on 2 kalaa kortilla, et nyt pitää ruveta kirimään. Mitäs me tehdään, Sami? Ei mitään, me tehtiin tässä paikan vaihdos uuteen paikkaan tässä ihan loppumetreille, niin päivän ensimmäistä jaksoa. Ja kokeillaan nyt vähän kotivesiltä, että jos täällähän oli jo rutkasti muitakin veneitä, että toivottavasti ei ole ihan kaikki hauet koukutettu, että jotain meillekin jätetty. Hyvät katsojat, nyt on syytä katsoa tilanne, josta lähdetään kisaamaan finaalipäivän 4 viimeistä tuntia. Kerrottakoon, että joukkueet ovat viettäneet puolen tunnin tauon ja he eivät saaneet tietää toistensa tuloksia. Pidämme finaalipäivänä tulokset heiltä piilossa, jotta he eivät pääse tekemään taktikointia muiden tulosten perusteella. Gator onnistui aamupäivällä noukkimaan arvokkaat kisakalat kortille, mutta Ruoto on päässyt myös juonesta kiinni. Lohjanjärvi ei tunnetusti ole helppo haukijärvi. Tänään se kuitenkin näyttää parastaan, ainakin osalle joukkueista. Aamupäivän osalta tilanne on seuraava. On siis kalastettu 4 tuntia ja näistä senteistä lähdetään liikkeelle. Kokonaispistetilanne ennen 4 viimeistä tuntia on seuraava. Ruoto 10, Schwarzonker 8, Gator 6, Shimano 4 ja Abu 4. Tilanne on jännittävä, sillä voitossa on realistisesti kiinni 3 joukkuetta. Viimeisen jakson aika ja nyt pitäisi saada niitä isoja kaloja siihen korttiin. Ja... Kyllä vaan joo, ja siellä on varmasti muillakin on kaloja ihan hyvin tullut, niin täytyy koittaa. Kyllä mä uskoisin, että siellä on tykitystä ollut muillakin, että meilläkin on tosi hyvin ollut tapahtumaa. Joo, vaikka alkuun näyttikin, että kalat ei mennä oikein ottaa. Sitten alkoi kyllä löytyä syömää kalaa. Kyllä mä uskoisin, että kun meillä ihan ok kortti on, mutta kyllä me ollaan kuitenkin taka-ajoasemassa kyllä tässä. Että tarvii saada kyllä isompaa kalaa. Joo, ei tää ei kyllä riitä mihinkään tää. Ruoto johtaa tällä hetkellä koko kisaa, mutta etumatka ei ole suuri. Schwarzonkerilla on niin hyvä Big Five-pistetilanne, että he voivat nousta Ruodon ohi 1 metrikalalla. He ovat täyttäneet korttinsa varmoilla kaloilla matalasta ja kääntävät pelikirjassa uuden sivun, eli menevät nyt yrittämään syvän veden päälle isoa kalaa. Tervetuloa 6. jaksoon. Nyt on niinku se, me pitäisi saada parannettua meidän lappuun. Meillä oli aamupäivä, saatiin ihan hyvin kortti täytetty ja vaihdettiin paikkaa vähän erityyppiseen syvempään alueeseen, niin ollaan ihan vielä aikataulussa, mitä me täällä ollaan suunniteltu. Nyt vaihdetään niitä isompia kaloja. Me pitäisi saada Big Fivea vähän korotettua vielä. Siinä on heti isompi kala. 2 pikes, but they were both under 60. But we try. Yeah. We have to try. We will never give up and we are the comeback team. Yeah. We do these comebacks and we will do it again. Yeah. Ihailtavaa sinnikkyyttä Shimanolta. Hyvä jätkä, tässä on asennetta. 6 kovan joukkueen lisäksi meiltä löytyy yhteistyökumppaneita, joita esittelemme seuraavaksi. Pike Mastersissa messissä ovat Ruoto jo 7 kivijalkamyymälällään. Fisuun.fi, nuorten kalastusharrastusta edistämässä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Rapala jatkaa täsmäkalastuksella.
Edetään alkusyksyä ja isot eivät ole vielä rannassa, joten niitä pitää tavoitella selkävesiltä. Vaihtoehtoina on livettäminen tai vetouistelu, joista jälkimmäiseen yksikään joukkue ei ole lähtenyt. No, lähti perään. Nyt on kiinni. Onks kuha vai hauki? En minä tiedä. Pitää päästä keulaan. Ai. Sori. Ai. Mitä mä sanon? Oi. No. Mä arvasin nää. Väärä kalalaji, turha nostaa edes veneeseen. Äkkiä vaan takaisin veteen. Se onkin mielenkiintoista, että kuka on tänään onnistunut parhaiten. Että tässä on kyllä ihan hyvää lyöntiä kyllä niin meillä ollut. Mä kyllä uskoisin, että toi Gatori on kyllä piikissä, että niillä on kuitenkin jonkinnäköinen tietämys tästä lätäköstä ja taitavia täsmäkavereita molemmat siellä kyydissä, niin kyllä mä uskoisin, että ne on kairannut ja luulen, että Apu on laittanut hyvin kampoihin. Karonen on oikein järvispesialisti, niin kyllä vaikka ei se ole ehkä tutu järvi Karoselle, niin kyllä se kaivaa järveltä kuin järveltä niitä kaloja. Että. Sitten tietysti toi meidän mysteerijoukkue on varmasti niin kuin tosi hyvin kisassa mukana, että kuitenkin niille varmaan ne kaikista tutuimmat paikat, niin ei ole iso, tää on eri kala kuin mä lähdin eri kalaa onkin. Se on ei se aina isot kala tarvitse olla, että isoon limppuun tuossa iso kala tuossa pohjalinjassa ja heitin sille ja täältä löi pieni välistä kiinni. Katsotaan sitten, mitä meillä on siellä. Meillä on 70 pieni. Tää ei kyllä mitään se. Ei, 65. Siitä ja Janne puultiin se selkään kiinni. Mutta ihan komea parannus siihen 70-seen. Se otti tuohon vertsuun ja löi saman tien kyllä. Kerran löi ohitteen ja sitten uudestaan saman tien perään. 90 takas kasvaa. Ruoto taputtelee tasaisen hyvää jälkeä. Joukkueella on todella hyvä tuntuma kalastukseen tällä hetkellä. Se voi johtua paikkavalinnoista. He saattavat kalastaa alueella, jossa on ollut vähän kalastuspainetta. Täällä Lohjanjärven kalastus eroaa aika paljon Pohjois-Suomen järviin ja Keski-Suomeen ja Itä-Suomen noihin kalaisiin vesiin, kun täällä tulee hyvin esille toi kalastuspaine, että kalat on aika arkoja ja niitä on vaikea saada pureen, toisin kuin tuolla Jumalan selän takana olevilla järvillä. Siellä se tärppiprosentti on todella hyvä ja se on ihan loogista, kun siellä kalat ei oikein näe uistimia eikä välttämättä edes kuullut moottoriveneen ääntä, että se ei osaa varoa ja se on välillä tulee ihan mielenkiinnosta maistaa näitä uistimia. Vedä ihan nenäidestä. Saadaan se niinku nähdään, onko siellä edes jotain. On, lähtee nousee. Uusiksi vaan. Ota ylös. Uusi heitto. Ei. Mulla on vähän sellainen ajatus, kuule, että nämä on ongittuja kaloja. Mulla on vähän sellainen ajatus. Tässä on muutama joukkue on ollut jo. Olisiko nämä ongittuja kaloja? Luodetaan
paljon isompaa selkää. Ja yritetään nyt etsiä sieltä sitten, jos löytyisi oikeasti semmonen hauen näköinen kala, että saatais se kisan ja päivän isoin kala ja parannettu meidän sitä Big Fivea. Mut nyt loppuaika käytetään isolle selälle, että jos täällä surffailisi se yksi oikeesti parempi kala. Ja jos se olisi vielä syömähalukas, niin se olisi vielä ihan hyvä. Nuo paikat, mitä äsken heitettiin, niin se on tietysti vähän enemmän painetta kuin tämmöisessä paikassa, mikä ei niin ilmiselvä haukimesta. Kyllä se niin näkee noista hauen käyttäytymisestä, että kyllä se on niitä on aikaisemminkin koukutettu. Ne on todella varovaisia. Niitä joutuu kyllä niin kuin kaikki kikat käyttää, että saan ne lyömään. Nyt tultiin tänne Shimanon luokse. He on kalastamassa ihan eri puolella Lohjajärveä. Itse asiassa he on tehnyt siirtymän tuollaista melkein jokea pitkin seuraavalle järvelle tai seuraavalle isommalle selälle. Ja siellä oli tosi upea paikka. Siellä oli paljon matalaa aluetta, paljon kasvillisuutta, paljon kaislikkoa siellä. Siellä oli tosi paljon syöttikalaa pinnassa ja me nähtiin kaloja hyppivän siellä. Ja Shimano oli kalastellut siellä, oli löytänytkin sieltä hyvin kalaa, mutta kaikki oli ollut vaan alamittaisia. Ja nyt he on taas etsimässä isompaa haukea täältä syvempää. Following the bait. Yeah, but some small ones. We want this guy. Oh. Okay. Go through it. Go through the echo. Tälle selälle laskee pari jokea ja ne joet jo itsessään on hyviä kuhapaikkoja. Ja itse asiassa tämä selkä, niin tämä on tunnettu myös ison kuhan paikkana. Se voi hyvin olla, että täältä löytyy niin paljon kuhaa, että se vaikuttaa sitä hauen kalastusta. Pistetään pikkasen pienempää kumia kiinni, jos ne vaikka sais edes lyömään. Onko ne nyt sitten kuhia vai onko ne nyt sitten haukia? Jos nyt saataisiin edes joku kala, olisi se ihan kiva. Aina sä ei pysty erottamaan, että onko kyseessä iso hauki vai iso kuha. Ja iso kuha on tosi vaikea saada ottamaan. Ne saattaa vaan seurata uisten tosi pitkää aikaa tai ei reagoi millään tavalla. Tällaisessa kisatilanteessa helposti käy niin, että arvokas kisa-aika tuhrautuu siihen, että kalastetaan väärää kalalajia. Kiihdytä. Vain kiihdytä. Tee vähän tilaa. Astu askel taaksepäin. Tää on äkäinen kaveri. On mikään. No, sillä. Olisiko pisin today? Jaa. Tässä on meillä niin syvä havaksinen tää haavi, että mä pystyn sulkemaan tän haavin veneen laitaa vasten ja silti se kala mahtuu uimaan täällä. Et kala on täysin vedessä, vaikka haavi on tässä. Keula on. 85. Noin. Oletko se pussata sitä? Ei, edelleenkään. Tulihan se sieltä. Tuossa oli vähän synkkä hetki. Meillä oli 4 tälliä ja 1 vahinkokuha. Mut jatketaan yrittämistä. Vaihdettiin paikkaa taas. Tuo rupesi olemaan ensinnäkin ruuhkaa ja sitten tuntui noin kalojen käyttäytyminen. Muutamat hassut. Hirveä työ tehtiin sen eteen, että nähtiin kaloja. Sitten kun ne nähtiin ja heitettiin, niin ei oikeastaan minkäänlaista enemmän semmoinen pakoreaktio kuin mielenkiintoa viehettä kohtaan. Niin ei tohon tuntunut, että ei kannata jäädä. Se on liikaa ongittu paikka ja sitten tosiaan sinne tuli lisää veneitä vielä, kisaveneitä. Kun lähdettiin, niin nyt tultiin tekemään käytännössä samaa, mitä eilen tehtiin Tammisaaren jaksossa. Tullaan ihan kylmästi todella syvän päälle ja yritetään löytää näitä välivesihaukia. Ja meillä on edelleenkin kortti täynnä ensimmäisestä tai aamupäivän jaksosta. Me ei tarvita lähteä niiden pienien perään. Me tarvitaan nyt saada muutama iso kala, että me voidaan paketoida tää homma. Niin lähdetään katsomaan, löytyisikö sellaisia.
Mä luulen, että toi on metrihauki. Pienempää liikettä vaan. Just siinä, hyvä. Kiinni! Oh, hyvä. Hyvä. Olisiko se... Olisiko se saakeli 90 kala? Lisää. Noin. Tuo on meidän trademarkki. Meidän uusi taktiikka tuntui toimivaa. Sehän tässä niinku hienointa nyt on. Tää tulee 85 senttiä. Oho. Jotain isoa se on syönyt just. Tikkan otti 85. Tässä syvän päällä. Toivottavasti löydettäisiin vähän isommin eläviä kaloja vielä. Aurinko meni vähän pilveen. Tosin mä en usko, että se nyt ihan hirveästi vaikuttaa meidän kalastukseen. Varmasti jos joku heitto kalastaa ja muuta, niin se, että vähän rupeaa menee pinta rikki ja tulee pilveen, niin se luo varjoja tonne veden alle. Ja niiden varjojen ja valojen avulla, niin se hauki voi sitten saalistaa se... Kai se käyttää niitä hyväksi, niitä valotaitoksia jollain tavalla tuolla, mutta me nyt tässä ongitaan syvän päällä ja kaikkeen 5 ja 10 metrin vedestä ongitaan, niin ja tässä on vähän semmoista puolisameita vettä ja vielä siitä pölyä tai jotain pinnas, mitä ikinä onkaan, niin... Tuolla parempi aurinko. No mahdollisesti voi olla, että aurinko sitten näkyy kauemmas se viehättää jotain. Mä en usko, että se nyt tässä meihin vaikuttaa niin yhtä paljon kuin ehkä noihinkin heittokalastajia ja muihin, mutta totta kai jos sais toivoa, niin aina pientä pilveä. Kyllä se niin kuin hauenkalastukseen varmaan on parempi kuin se, että on täysaurinko. Keväällä voi aurinko olla hyvä, koska silloin se lämmittää sitä pintavettä, jos se painaa sisään johonkin lahteen, niin sitten se saattaa se kala vähän aktivoitua. Jotenkin toi pussi, mitä sä näytit, niin sehän näyttää hyvältä, mutta se näyttää hyvältä myös kartasta. Mä luulen, että joku on, siellä on jengi pyörinyt tuossa vähän lähdössä, kato. Mutta mä veikkaan, että tätä ei kyllä 100 varmaan jengi ole pyörinyt ollenkaan. Hyvä huomio. Kannattaa siis etsiä vähän häirittyjä kaloja. Mutta meillä on hyvin aikaa tsiikaa tää riutta, sitten toi ja se ränne. Nyt tippuu hyvin. Tiputa vielä vähän alemmas, jos se löytyy meidänkin kumia. Just näin. Kävi hyvät huurit. Ville oli uittamassa kalalle. Sitten joku säyne tai särki siinä meni. Kala kääntyi ympäri. Niin kuin pystyi ja lähti lyömään sitä pikkukalaa ja Ville pääsi tiputtaa sen kalan ohi suoraan sen naama eteen. Tai ehkä se oli menossa syömään madetta, koska se löi tähän Naturalan purbottiin. Mut siis tämähän on taas vähän enemmän tämmönen puustinen, sen mallinen ei niin hyvä kisakala. Joo. Kasinepä. Oliko se edes parannus? Oliko? On 3 senttiä. Nice. Ja Ruodon jätkät ovat taas pahanteossa. Heillä on uskomaton buuki päällä. Ei se kyllä näin isolta näyttänyt sitä ruudulla. Ei näyttänytkö? Mäkin ajattelin, että sieltä tulee joku ehkä 80 plussa. Sitten se on vähän ampui. On kyllä ihan, voi sanoa, että on ihan luukussa asti. Sentti Big Five ja 18 senttiä tuli tohon korttiin. Ei muuta kuin lasketaan kala takaisin. Joo, en kyllä olisi uskonut siitä pisteestä, että siitä 94 tulee, että semmoiselta 85 se näytti ja yli vastari. Jäikin ihan kuin seinään. Se oli taas toi Savagerin Monsters-luki. Tää on viimeisimmät kalat isommalla päällä ja Fire Tigerin perushaukiväri. Siinä 60 kuula päässä, niin kerkeä noille, kun tuntuu, että kalat liikkuu aika paljon tuolla pohjalinjassa, niin kerkeä sinne hyvin eteen ja kalat kyllä reagoi rajusti ja lyö kyllä lujaa kiinni. Että tääkin rupeaa olla jo pikkusen revitty tää kumi, mutta kyllä se vie muutaman kalan kestää. Mä tiedän. Niitä välillä tulee. Joo, hei, nyt on. Hauki.
Hyvä kisakala. Aika pienet oli ranget. Pääsi vähän hämää. 18 rangeet ja kala oli pitkän näkö. Hienoa. Enää 2 kalaa. Hei. Jees. 77 senttinen. Tai 2 kalaa vielä tarvitaan kortille. Ja tossa näkyy just liveruudus, näkyy vene vähän kääntynyt. Joo, tuolla on tosiaan tommonen sairaus on, että toi silmä on mennyt harmaaksi ja se varmaan osittain selittää tänne, että aika laihas kunnossa, että yhdellä silmällä joutuu saalistamaan, mutta... Päästetään kalat takaisin. Joo, siikkivämppäri se kuitenkin löysi sillä toisella ehjällä silmällä. From Blick. On se niin kova, että sokeakin hauki se löytää. Kyllä. Kala takaisin. Hei hei! Jonkun verran tänään nakeutu tällä Beast HD 5601 kelalla. Siniset hienon posket, näitä saa ruodosta. Ja mulla on tää Beasti uusi vapa tässä. Kelan kumppanina ja varsin pätevä isolle kuhalle sekä hauelle tää yhdistelmä. Ja takuu varma Pulosen kumi, kun laittaa vielä siiman päähän, niin ei voi olla onnistumatta. Be up here. Yep. Missed it. No. No. It's on. No, I stuck in something. It's the fish. No. I'm stuck in something. Oh. My heart skipped the beach once again. Oh. Is the log or something? Yeah. Poof. My heart. Fish. No, that's not fish. You sure? It cannot be. No, I'm stuck in something. Oh. Tapahtui sama, mikä tässä on tapahtunut 3 kertaa. Jääty johonkin juuriin tai johonkin kaatuneisiin puihin kiinni. Uistiin ja jouduin siis sieltä pihden repimään perukkeesta irti, niin meni toi 1 koukku tosta pikkasen vaan. Sille kävi vähän tällainen kalpaten. Mutta täytyy antaa kyllä nostaa hattua kyllä koukkuvalmistajalle. Koukku poikki. Ei mennyt peruke poikki, eikä rengas antanut periksi. Kyllä tässä on nyt joku on tehnyt kyllä hyvin töitä. Kyllä on vähän tämmöistä glideria. Sillä hännällä, niin jos se siitä joku pieni edes saatais. Kyllähän tää nyt aikamoista taistelua taas on. Lohjajärvi on näyttänyt parastaan. Kiva nähdä, mitä muut tiimit on saanut. Kukaan saanut mitään. Mitä tapahtuu? Mutta löi. Hyvä. Ja Kölvi on kyydissä. Come on! Yes! Siellä lepää. Yes! Se on hyvä. Yes! Sieltä saatiin 102 kortille. Ai vitsi. Ai et. Se paransi Big Fivea tämän päivän tulosta ihan älyttömästi. Kyllä. Come on! Todella tärkeä kala meille tähän. Ihan vitsi hieno hauki. Ja meillä on vielä aika onkiakin. On reilusti. Lasketaan tää poika tosta takas kasvaa. Näky, eka 15 nähtiin se ja Janne heitti eka, ei reagoinut. Sitten mä laitoin veneen ankkuun, että mä heitän verot sulla ja käänsin liveä tai anturin sinne suuntaan ja vippasi. Ja live kääntyi pois, tai ei pysynyt mukana ja mä ajattelin, no vähän se liikahti siinä ennen ja että mitä tapahtui ja sitten löi ihan älyttömästi kiinni. Todella tärkeä kala meille tähän vaiheeseen ja pysyi vielä hienosti kiinni ja oli kyllä syönyt taas syvälle. Ja taas oli toi Monsters Luke Fire Tigerin väri, niin oli kyllä todella syvällä kitusissa asti. Ei muuta kuin lähdetään hakemaan seuraavaa. Tässä on meillä just päästiin, mä just sanoinkin tuolla toisella puolella, että hyvän näköinen Lahden keskusta, syvä ränni menee tänne. Niin ei keretty kyllä joku 10 metriä tähän Lahden suulle. Niin heti tuli hauki vastassa. Heti oli iso hauki vastassa. Että
on varmaan kaikilla ollut hankalaa, mutta onko sit ollut ihan näin hankalaa kuin meillä? We are struggling. Comeback is waiting. Comeback is waiting. Yeah, it's tough. Kato, taas käänti. On se jäätävä setti. Ei saa kyllä. Se on hyvä kola. Juu. Kyllä se ottaako vielä. Otti tosi varovasti. Kevensi. Mutta ei varmaan olisi avannut suuta, kun oli niin varovainen. En tiedä, mihinkä se hieräsi sitä ekan. Se oli iso. Näissä on joskus harvoin saa vielä ottaa tällä, että se on muutaman kerran käynyt vähän kokeilemaan, tai ollut vähän varovainen. Niin joskus ollaan saatu vielä oikein hinkkaamalla, lähdetty oikein pieni jiki, niin isokin kala ollaan saatu vielä lyömään, mutta katsotaan. Joo, kyllä tätä nyt kannattaa. On kyllä sen kokoinen kala, joo, että... Tää menee kyllä niinku heittämällä kortille. Joo, ja Big Fiveen. Kaikkiin kortti. Joo. Ja kilpailee kyllä tosi vahvasti sitä isoimman kalan. Kyllä. Tittelistä, että lasketaan tuohon. Joo, tikiviä. Ei! Ja irti. Ei! Miksi? Just nyt sit irtoa. Tästä on ollut puhe, että kun ne irtoo näistä köykäisistä romuista. No. Se löi vielä. Tuli niin hellästi siihen ja pikkusen imautti sen jikin suuhun. Olisiko se niin hurjaa, että se vielä kerran tulisi lyömään? Ollut Jannen kanssa. En tiedä, annoinko ehkä vähän liikaa painetta. Niin. Vähän tuli kyllä pakotettua kieltämättä sitä kalaa, että ei kädet tärisee niin paljon, että ei pysty vaihtamaan koukkuja. Schwarzonker etsii syvän päältä jackpottia pelikirjansa mukaisesti. Tähän kohta parantaa meidän korttia. Mä luulin, että se oli ihan puikko. Eihän se mikään puikko. Mä luulin, että se oli ihan puikko. Niin. No. Sori, ettei mä sanonut. Ei se. Oliko 80? No toi. Sammuta, niin säästetään bensaa. Ei päästä. Meillä on niin vähän bensaa, me ei päästä takas. Meidän pitää sammuttaa kalojen kohdalla. Siellä on kiva muuden odottaa palkintoja sitten, kun me tullaan keulakoneella joskus 10:30 yöllä. 84 senttiä. Hyvä. 17-senttisellä MacGruber Juniorilla. 17-senttinen viehe. Mä laitan käden tohon niinku osviitaksi. Ei se nyt niin hirveän iso oo tommonen. Ja no tää väri on uusi. Mulla on tossa muutama ja pakissa, millä tuli samallakin reissulla. Hauki on tullut 120, 115, 113, 112 ja niin poispäin. Siis isoja haukia, semmosia lahnaimureita, että kyllä ne tällaiseenkin ottaa. Ja monesti ne ottaa jopa ahnaammin, että MacGruber Junior, ihan huippu täsmäheittoviehän, niin hauelle ja kuhalle sekalasti varsinkin. Kala on 2 metriä veneen alapuolella pystyseisonnassa. Tosta kun se lyö, niin se on veneessä yhdessä hujauksessa. Pistää haavi alle. Kokeile, saatko siitä pompotettua? Tossa se tulee siihen. Tälli. Siinä se on vielä. No nyt tällä alueella on kaloja, mutta nämä on kyllä niin kuin aika vekkuleita. Että täytyy aina ihmetellä, että mitä tässä tapahtuu. Osa kaloista pyörii kuin karusellissa ja sitten tuossa oli justiinsa
hauki pystyseisonnassa monta minuuttia, niin 2 metriä veneen alla ja tuijottaa, mutta ei. Ja sitten tuossa oli vähän aikaisemmin, niin 2 haukea tuli katsomaan ilmeisesti keulamoottoria. Että erikoista. No niin. Jättimaakari se ei ollut, mutta kala kuitenkin. Oli yllättävän helposti ylös. No. 66. Ei siitä pidempäänkään saa. Nyt tuntuu just siltä, että jos nyt vaan saataisiin se kortti täyteen, niin mä olisin ihan tyytyväinen. Kapteeni, elää luo tappiomielialaa. Ei tästä tappiomielialaa luo. Nyt me ongitaan! Onhan tää nyt vähän haastavaa ollut. Kiinni vaan. Kalle yrittää pysyä liikkuvan hauen kintereillä ja antaa Jannelle ohjeita. Vähän. Selvä. Selvä. Ei ota. Nyt tarjotaan Savage Gearin Monster Slugia. Tässä pitäisi ainakin näkyä tuolta parvessa. Joo. Näinkö se on, että Bike Mastersin voiton viimeistely tehdään tänä vuonna onnistuneella värivalinnalla? Fire Tiger on todella liekeissä. Joo. Sieltä parannettiin taas muutama sentti. Onhan se 90. On. Ja sitten 10 senttiä tulee lisää. Me oli 88 siellä, kato. 88 siellä taisi olla, niin onhan se. Komeita kaloja tulee ja lyö hyvin kiinni tuohon vertsuun. Mä tiedän, Janne on heittänyt 2 kertaa ihan nenästä ja ei mitään. Mä heitän vertsun aina. Joo, kyllä se nyt kaipaa väriä sinne silmien väliin. Kyllä. Nyt on ruvennut löytyy kyllä kortille komeata kalaa. Että enää ei kyllä, melkein siis kaikki kalat Big Fiveen parannettu. Että siellä on se yksi paraisten 106. Niin, kyllä. Ja 99 on sieltä paraisin. On, totta. Mutta vielä puuttu se yksi oikein sika, että saataisiin Schwarzankerilta pudotettua se 107 sieltä. Että tietysti joku on voinut saada tänään vielä isomman, mutta pistetään heti kerralla sitten reilusti isomman. Nimenomaan. Joo, ei sitä tiedä mitä ne on saaneet, mutta laitetaan joku nyt vaikka 1,20 sieltä. Joo, eikä se. Ei kai se ongelma ole. Tämmönen flow-tila, niin ei kai tässä on. Ei muuta. Pudottelet vaan vertsua sinne silmien väliin, niin se on siinä. Se on toimivan. Tuossa vieressä kalastaa nyt Ruoto ja kun seuraa heidän kalastustaan, niin siinä on vähän samat elkeet, mikä Hannu Vesarannalla oli Predator Mastersissa. Eli kun he etsii kaloja tuolla live-luotaimella, niin heillä on melko kova vauhti. Toki Ruodolla heillä on käytössä vain yksi näyttö ja heillä on yksi live-anturi siinä, että kääntelee sitä koko ajan kun ajaa. Kun Hannu Vesaranta taas etsi tällaisella perspektiivimodella niitä kaloja, mikä näyttää huomattavasti laajemmin. Ja sitten kun kala löytyi siinä, niin sitten vasta otettiin siihen normaali live näkymään se. Mutta tämä, että käytetään vain yhtä anturia, tämä on selkeästi vaikeampaa. Mutta sillä, että pystytään noinkin kovaa livettämään, niin toki sillä löydetään sitten enemmän kaloja. Isompi alue katetaan ja mahdollisuus löytää niitä isoja kaloja on aina parempi. Ja se näyttää Ruodolla tänään toimivan. Otatko tuon haavin tuosta? Joo, se on vähän Vekko. Se on vähän tiellä vielä toista. Kai mä kohtsaan sen haavin tosta. Joo, saat jättää sen siihen sen kalan kanssa. Heräilihän se sieltä, joo. Siinä on nyt tämmönen vähän muutakin ruokaa sen naama edes, mutta kyllähän se tohon FTC nyt lähti kääntyä. Yes. Ei oo ehkä ihan niin iso, mutta on se ihan hyvä. Tää on tuolla GoProssa. Ajattelin, mihin se jäi se havassa. Lauta on täällä. Kato, onko se? 99. 99. Noniin, sehän on vai hyvä. onko se?
toisella pidempi. Se on metri. Se on just metri. No niin. Tasan metri. Aika komia. Voi kyllä sanoa, että on hikimetri. Just siihen. Metrin mittainen Lohjanjärvi hauki ja hieno parannus taas Kyllä. meille Big Fiveen ja tämän päivän tulokseen. Nyt päästiin ihan vierestä seuraamaan, kun Ruoto sai tuossa metrin hauen. Ja näyttää siltä, että päivän tekniikka on heillä ollut selkeästi, että uitetaan vertsulla. Et kalat on tosi passiivisia, makaa ihan pohjassa ja sitten se vertsu pudotetaan siihen pään päälle. Ja huomattiin tuossa, että Kalle uitti se tosi aggressiivisesti ja antoi isoa liikettä sille, että se kala varmasti huomaa sen ja reagoi siihen. Samoin Jani Team Abusta oli saanut myös 1,5 metriä, niin he oli saanut sen vertsulla. Et näyttää siltä, että no isot kalat, niin tänään on vertsupäivä niille. Välillä kalat on niin arkoja, ettei ne päästä venettä ollenkaan päälle, vaan ne pitää heittää sitten vähän kauempaa. Tänään kalat näyttää, että ne makaa pohjassa ihan passiivisena, eikä ne säiky venettä. Eli päästään helposti päälle, päästään uittamaan se uisten siihen. Ja se aggressiivinen uitto on tosiaan tänään toiminut tosi hyvin. Ja välillä taas kalat pelkästään aggressiivista uittoa. Että se täytyy aina päiväkohtaisesti vähän kokeilla, että mikä se on se, mikä toimii tänään. Ja Ruoto on tänään löytänyt oikean tekniikan ja se tuottaa tulosta. Jos katsotaan, miltä tämä Ruodon mansikkapaikka tässä näyttää, niin he on pääsääntöisesti kaloja saanut ilmeisesti tältä alueelta. Eli tämmöinen Lahden edusta. Tämä Lahti on aika matala, siellä on myös paljon kasvillisuutta ja syvä penkka, yli 16 metriä syvä. Jos katsotaan isommassa kuvassa, niin tämähän on vähän tämmöinen salmimainen alue täällä, missä varmaan vesi liikkuu hyvin ja löytyy paljon sitten syöttikalaa myös haualle. Irti. Sillä lailla. Ota paino. On aika tullut julistaa Pike Masters 2023 voittaja. Mutta ennen sitä annetaan valtavat aplodit päivän kirittäjille. Mysteerijoukkue Rapala! Rapala sijoittui tämän päivän kisassa 4. eli pesi 2 meidän joukkuetta. Lähdetään katsomaan, miten tämän vuoden kilpailussa kävi. Käydään läpi joukkueet viimeisestä ensimmäiseen. 5. kunnialliselle farmisijoituspaikalle sijoittui Shimano. Nelossian kaappasi vuonna 2023 Abu. No niin, ei oltu viimeisiä. 3. sieltä löytyy aikaisemmista voitoista ja menestyksistä huolimatta Gator. Yes. Joten game oli 2 kauppaa. Schwarzonker Ruoto, Ruoto vai Schwarzonker? Vuoden 2023 Pike Masters -mestari on Ruoto! Pike Masters 2023 voittopysti, olkaa hyvä. Kiitos. Kova kisa, äijät, kova kisa, mutta sen sijaan kysytään, että miltä tuntuu, niin kysytään, että mikä hetki jäi mieleen. Kyllä se varmaan jäi tänään tuo iso kala jäi mieleen. Mikä jäi sinne? Kyllä se joo. Kyllähän tietysti varmasti 2 karkuutusta tältä pätkältä, niin on ne mitkä jäi mieleen, mutta kyllähän me saatiin mahtavia kaloja. Pike Masters 2023, kova matsi joka kerta vai mitä, Karonen? Kyllä se on aina tiukka vääntö. Näytä vähän sormia. Ei oo. Ei, tänä vuonna ei ole sormet. Oliks niin rankkaa kuin mitä niin kuin yleensä legendat kertoo, että nämä tiukat 3 päiväiset kisat on? Kyllä se tietty aina kun
8-tuntisia päiviä vedetään ja pitkää päivää ja vähän meinaa vaikeitakin olla välissä. No ja tässä on sitten siirtymät autolle ja kaikki nää, niin vähillä yöunilla mennään ja väännetään tosissaan tuo vesillä, niin koitetaan saada niitä kaloja ja tehdään kaikkea. Niin onhan se nyt tiukka rutistus 3 päivää. Otatteko ensi vuonna niskalenkin koko hommasta ja jos otatte, niin mitä teette toisella tavalla? Joo. Kalastetaan varmaan paremmin. Täytyy kalastaa paremmin ja paremmat eväät. Paremmat eväät. Nyt oli aika pliisu ruokapuolella. Syyskalastuksesta uupuneet miehet lähetetään kotimatkalle. Kunnioitettu, arvokas kakkostila taskussa. Kiitos. Voi et. Käydään läpi tulokset. Lohjan osalta sentit näyttävät tältä. Ruoto 489, Gator 452, Schwarzonker 402, Rapala 307, Abu 273 ja Shimano 0. Koko kilpailun 5 suurinta haukea joukkueet kalastivat seuraavasti. Ruoto 514, Schwarzonker 487, Gator 469, Abu 457 ja Shimano 390. Pisteet jakautuvat joukkueiden kesken seuraavalla tavalla. Ruoto 20, Schwarzonker 16, Gator 13, Abu 9 ja Shimano 6. Schwarzonker kuittasi kisan suurimmasta 107 sentin hauesta 1 lisäpisteen, mutta se ei ratkaissut tilannetta, koska ruoto oli tällä kertaa niin ylivoimainen. Tää oli tämmönen 3 päivän rypistys. Tää on ollut henkisesti ja fyysisesti erittäin haastava 3 päivää. Me ollaan molemmat flunssassa. Tietty ajan kanssa on aina hauskaa, niin ollaan ainakin naurettu vatsamme kipeäksi. Sitä me ollaan tehty. Niin. Tuloksellisesti varmasti olisi ollut paranneltavaa, mutta tää nyt näkyy heti treenien määrässä sun muussa sellaisessa. Ihan hyvin me ongittiin kuitenkin lohja, että tää on aika vaikea järvi. Ja mä luulen, että aika monella muulla, niin kuin mä sanoin aamulla, että vaikka 3 tiimiä saa niin haukit kutettiin täyteen. Se kertoo tämän tässä järvessä, tää ei todellakaan mikään helppo. Ei oo helppoa, ja sit vaikka tää on lähellä, niin sieltä tulee täällä käytyä niin harvoin. Niin ne oikeesti isojen kalojen paikat. Niin. Ja vaikeita oli. En muista milloin mä oon viimeksi saanut täsmäämällä niin monta pyrstötällä. Tai tuskin koskaan. No, se oli tämmöinen päivä tänään. Lohjanjärvi antoi parastaan. Toivottavasti kaikki sai tasapuolisesti. Myös haukiammattilaiset. Alrighty, mateys. How's it going with the fall fishing? Do you guys like the season the best, or do you like spring better? Yeah, I like it. It was really funny. Really funny the first 2 days fishing archipelago. Bring me back some old memories from Sweden. Oh, it was good archipelago fishing. Yeah. It's super good fishing for us. I think we have never fished before. No. Yeah. It was funny. It was really funny. And the other teams so good and their knowledge about this lake. So it was really funny for me to be here in Finland and fish. Super fishes for the guys. Yeah. Definitely, and it's looking like the condition of the archipelago is getting better. People are learning to lake fish, so the fishing future of pike fishing in the northern countries is on the rise, right? Yeah, I think so. Yeah, I think so. I think so. Yeah. And also, like the archipelago, it's so much better than in Sweden, and like bring back old memories, shallow water fishing, big pikes. So it was really we had super fun. Yeah, super fun. There's some tourist marketing for you guys there. Pike Masters 2023 marketing ambassadors.